On se vaan ilmoja pidelle, täytyy sanoa tässä vaiheessa näinkin. En tiedä näkyykö tuossa kuvassa, mutta näin on kylmää, että vesikin oikein höyryää, vaikka sekin on jääkylmää, mutta se on kumminkin sen verran lämpöisempää, että höyry nousee. Pihalla on 30 astetta pakkasta. Se on aika hyvin tähän aikaan kyllä täälläkin päin, että